Hyvää Tapaninpäivää. Täällä ollaan Päijänteen mökillä. Ihan ensimmäistä kertaa elämässäni tälleen näin talvella. Mutta nyt kun on mahdollisuus vähän määritellä mitä tekee eikä muut sitä määrittele, niin tuli sitten tänne Tapaninpäivän saunaan. Perinteisesti bussi toi tuohon lamppu mystisesti tuossa vähän morsettaa omia. Bussi toi tuohon pysäkille ja nyt tässä on pistetty sauna lämpiämään ja sulatellaan vähän lunta, että saadaan vettä ja kohta varmaan sitten ilta palaa. -6 näyttää mittari. -12 pitäisi yöllä tippua, mutta en usko, että täällä niin kylmäksi menee. Tuossa tuo sauna kuitenkin lämmittää vähän tätä kämppää ja tuulensuojaa sun muuta, mutta ollaan kuitenkin varustauduttu kylmään yöhön Merino Villalle. Ne, jotka tuntee mut tietää, että Merino Villa on mun suosikki. Katsotaan, miten tää menee. Nyt illalla en paljon tuolla ulkona kuvaile, koska siellä on yksinkertaisesti niin pimeää. Tänne päin kun tultiin, niin bussikuski, sama kaveri, joka oikeastaan aina tänne on tuonut, niin sekin päivitteli, tuolla oli semmonen sumu matkalla, että katsotaan millainen keli on. Huomenna sitten lisää kuvataan. Mutta sitä ennen kyllä käy ainakin saunassa. KK viimeinen hyökkäys oikean kaistaa tullaan. Ember tulee keskelle ja laukoo, mutta laukoo sillä tavalla, että Kiviaholla ei ole siinä mitään vaikeuksia. 7 sekuntia jää pelikelloon aikaa. KK saa toki aloituksen tuonne hyökkäyspäähän. 4-4 lukemat jatkoille taidetaan mennä tänäänkin, jos ei tuosta sitten pikamaalia vielä väännetä. Tässä liigan yksi iso valmius näkyy. Pidettiin tästä tasaisesti. Tappara Mässien vieraana. Kärvet Jyp. KK Saipa. Huomenta. Yö meni tosi hyvin. 3 aikaa heräsin ja sitten 6-7 välillä sitten tuli köllittyä tuossa ennen kuin nousi. 3 asti niin sain nukuttua sillä, että oikeastaan oli tosi lämmin, melkein jopa hikinen tuolla lämpöpussin ansiosta. Ei tarvinnut edes pipoa päähän tossa eikä mitään. Et oikeastaan niin kuin voi sanoa, että pää oli koko ajan niin kuin ulkopuolella, että sai tasoitettua lämpötilaa. Kuten kuulette, siellä tirisee aamupala. Tee on jo lämmitetty. Mökki on lämmin. Sanoisinpa jopa, että yllättävän lämmin. Eilinen sauna. Aivan mahtavaa. Täysin erilaiset kuin kesälöylyt, mutta oli kuitenkin tosi hyvät. Tänään sitten täällä vähän drone-lennätystä, kävelyä, oleskelua, korkean jännityksen lukemista sekä totta kai kohta Ylen kanavat päälle radiosta. Ja tästä se päivä lähtee. Mökki aamiainen eli HK Sinistä.
joku pilkillä on. Heipä hei ja tervetuloa mökkikokkinurkkaukseen. Tänään ruokana perinteinen mökki ja joulun jälkeinen ruoka, hernekeitto ja kinkunpaloja. Kaasuhella käynnistyi. En uskaltanut sitä kuvata, ettei tää mene räjähdysvideoiksi. Nyt ei muuta kuin sitten ruokaa tekemään. Joulukinkku jämät sinne perään sitten. Wow. Ja siinä on lopputulos. Seuraavaksi sitten ei muuta kuin ruokaa suuhun. Saa lämpöä ja energiaa. On se hyvä ja lämmintä. Karisalmen suunnalla aikamoinen usva. Sitten taas kun katsotaan Asikkalan suuntaan, niin mitä kaunein auringonlasku. Kyllä toi on jo auringonlasku. Sääli kun olisi vaan kunnon kamera, niin saisi kaikki nämä värit taltioitua. Noniin. Mökki on lukossa. Vedet on tyhjennetty, paikat on laitettu kuntoon, roskat mukana. Nyt on sitten aika lähteä bussipysäkille odottamaan. Bussi tulee ja pääsee kylälle. Oisa täällä viettänyt vähän pidemmänkin aikaa.